Koita nyt päättää, täytyisi lähteä. Päivää. Anteeksi. Mihin voi valittaa? Ainoastaan minulle henkilökohtaisesti. Voisinko tehdä jotain, joka auttaisi asiani käsittelyyn? Illallinen ei tekisi pahaa. Hyvä on, mennään. Ei käy virka-aikana. Täytyy erota. Naurettava kotsa joka tapauksessa. Kiitoksia illasta. Olen ensimmäistä kertaa avoautossa. Kattoi toimi. Niin. On tullut pimeää. Haluatko tulla ylös? Jos ei siitä ole liikaa vaivaa. Minulla on vain kahvia, ei mitään juotavaa. Kahvi käy hyvin. Minä olen eronnut. Älä anna se masentaa. Minulla on lapsikin. Aina parempi. Säästämme vaivaa, kun perustamme perheen. Oletko aina yhtä itse varma? En. Tämä on ensimmäinen kerta. Et sitten kolise. Kukaan ei tule edes aavistamaan mitään. Vai niin? Toivottavasti en joudu katumaan.